Sitä sanotaan, että ilmastonmuutoksen vastainen taistelu joko voitetaan tai hävitään kaupungeissa. Tämä siksi, että suurin osa maailman hiilidioksidipäästöistä tapahtuu kaupunkialueilla. Hiilidioksidi on tärkein ilmakehäämme lämmittävä kasvihuonekaasu ja sitä vapautuu ilmakehään fossiilisia polttoaineita polttamalla, esimerkiksi liikenteestä tai energiantuotannosta. Hiilidioksidin lisäksi kaupungit hengittävät myös muita ilman epäpuhtauksia, jotka vaikuttavat kaupunkien ilmanlaatuun ja edelleen ihmisten terveyteen. Näitä ilmakehän haitallisia epäpuhtauksia ovat ilmassa oleilevat pienet nestemäiset tai kiinteät pienhiukkaset sekä iso joukko kaasumaisia aineita, joista voidaan esimerkkeinä mainita vaikka otsoni ja typenoksidit. Onkin maapallon kannalta kriittistä löytää ne keinot, joilla sekä hiilidioksidin että ilmanlaatua heikentävien aineiden päästöjä saadaan vähennettyä ja kaikille kaupunkilaisille saadaan taattua hyvä ilmanlaatu. Tutkimukseni pyrkii vastaamaan tähän haasteeseen. Tutkin meteorologisten mittauksien ja mallintamisen avulla, kuinka kaupungit hengittävät hiilidioksidia ja muita ilman epäpuhtauksia, sekä pyrin löytämään niitä keinoja, joilla kaupunkien hiilidioksidipäästöjä saadaan vähennettyä ja ilmanlaatua parannettua. Yksi suurimmista hiilidioksidin ja ilman epäpuhtauksien päästölähteistä on tieliikenne. Ajankohtainen kysymys kuuluukin, kuinka liikenteen päästöjä saadaan vähennettyä. Mittaamalla jatkuvatoimisesti Helsingin hiilidioksidipäästöjä saamme selville, missä ja milloin päästöt tapahtuvat, sekä tietoa siitä, minkälaisia vaikutuksia päästövähennyksillä saadaan aikaan. Myös tieliikenteen sähköistymisen ja automatisoitumisen vaikutukset hiilidioksidin ja muiden ilman epäpuhtauksien päästöihin ja lopulta ilmanlaatuun ovat vielä epäselviä. Emme tiedä, miten paljon ilmakehän pienhiukkasten pitoisuudet kaupunkialueilla tulevat sähköistymisen myötä muuttumaan, sillä iso osa pienhiukkasten liikennepäästöistä muodostuu muusta kuin itse polttoprosessista. Esimerkkinä voidaan vaikka mainita, kuinka jokaisessa jarrutuksessa pienhiukkasia pääsee ilmakehään jarrutuksen aiheuttaman kitkan kautta. Suurena kysymysmerkkinä on myös, mikä tulee tieliikenteen automatisoitumisen vaikutus olemaan sekä hiilidioksidin päästöihin että paikalliseen ilmanlaatuun. On arvioitu, että automatisoitumisen kautta kuljettujen kilometrien määrä voisi jopa kasvaa, siten kasvattaen päästöjä. Näihin kysymyksiin pyrin mallintamisen keinoin tuomaan vastauksia. Kaupunkien ilmanlaatuun vaikuttaa päästöjen lisäksi myös se, mitä tapahtuu päästölle sen päästyä ilmaan. Huonoin ilmanlaatu kaupungeissa havaitaan tyypillisesti vilkkaasti liikennöidyissä katukuiluissa, joissa liikenteen päästöt ovat suuria, ja samaan aikaan ilman epäpuhtauksien tuulettuminen pois katutasosta on rajallista. Tässä kaupunkimeteorologia tieteenalana on erityisen tärkeä, sillä se auttaa ymmärtämään, mitkä tekijät edistävät tai heikentävät ilman sekoittumista pois katutasosta ja edelleen vaikuttavat ilmanlaatuun. Itse pyrin parantamaan tätä ymmärrystä tutkimalla, miten korttelirakenteiden muodolla tai katupuiden sijoittelulla voimme vaikuttaa katutason ilmanlaatuun. Huonosti sijoiteltuna katupuut ja muu kasvillisuus saattaa heikentää ilman epäpuhtauksien tuulettumista pois katutasosta ja siten heikentää ilmanlaatua. Tämä erityisesti silloin, jos puiden latvustot estävät ilman siirtymisen ylöspäin. Kaupunkisuunnittelussa tulisikin huomioida katutason ilmanlaatua edistävät toimet. Kasvihuonekaasupäästöjen vähentämisen lisäksi myös kaupunkikasvillisuudella on rooli ilmastonmuutoksen vastaisessa taistelussa. Monet kaupungit ovat melko vihreitä ja iso osa niiden maapinta-alasta voi olla metsien, puistoalueiden, puutarhojen ja muiden viheralueiden peitossa. Nämä viheralueet sitovat hiilidioksidia ilmasta ja varastoivat sitä maaperään ja kasvillisuuteen. Viimeaikaisen tutkimuksen mukaan Helsingissä viheralueet sitoivat noin 5% ihmisperäisistä hiilidioksidipäästöistä vuonna 2019. Iso kysymys onkin, kuinka tätä lukua saadaan kasvatettua. Tämä vaatii tutkimuspohjaista tietoa eri viheralueiden kyvystä sitoa ja varastoida hiilidioksidia sekä tietoa, miten hiilinielu riippuu ympäröivistä olosuhteista, kuten maaperän kosteudesta tai ilman lämpötilasta.
Tämän tiedon avulla pystymme määrittämään tehokkaimmat keinot, joilla puutarhuri saa lisättyä hiilinieluja omassa puutarhassaan tai kaupungit julkisilla viheralueillaan. Ilmastonmuutoksen ehkäisyn lisäksi viheralueet auttavat kaupunkeja ja kaupunkilaisia mukautumaan ilmastonmuutokseen, sillä ne viilentävät ilman lämpötiloja. Moni teistä on saattanut kokea, kuinka kuumalla ilmalla puistossa voi selkeästi tuntua viileämmältä kuin vieressä olevalla kadulla. Viheralueet viilentävät tuomalla varjoa sekä haihduttamalla vettä. Tutkimuksessani pyrin löytämään ne keinot, joilla saadaan samaan aikaan maksimoitua viheralueiden hiilinielut sekä niiden lämpötiloja viilentävä vaikutus. Yhteenvetona voidaan siis sanoa, että tutkin kaupungin vuoropuhelua ilman kanssa, jotta ilmastonmuutosta saataisiin hidastettua ja taattua terveellinen ilma kaupunkien kaikille asukkaille. Tutkimuksenne aihe voi tulevaisuudessa vaikuttaa siihen, miltä kaupungit näyttävät ja minkälaista ilmaa kaupunkilaiset hengittävät.